Iltasatu. Olipa kerran Osmi Orava, joka kuului suureen oravaperheeseen. Oravaperheen jäseniä olivat isä, äiti ja 7 lasta. Matti, Liisa, Tatu, Daniel, Jenni, Julia sekä Osmi. Osmi oli oravista nuorin, mutta myös kaikkein pienikokoisin. Hän oli vauvana niin kevyt, ettei voinut mennä ulos leikkimään sisarustensa kanssa, sillä ulkona oleva tuuli olisi vienyt pikkuisen Osmin mennessään. Hän joutui sen sijaan olemaan kotonaan kaikki päivät. Kunnes eräänä päivänä, kun Osmi täytti 1 vuoden, oli ulkona hyvin leuto keli. Edes pienemmät lehdet ei heilahdellut, sillä tuulta ei ollut lainkaan. Osmi sanoi äitelle innoissaan, "Katso äiti, ulkona ei tuule yhtään, saanko mennä leikkimään?" Äiti vastasi pienelle Osmille, "Saat mennä, kunhan otat veljesi Matin mukaan. Hän vahtii menojasi." Matti oli jo 5-vuotias. Hän usein vahti sisaruksiaan ulkona, sillä hän on oppinut huolehtimaan pikkusista jo monen vuoden ajan. Osmi ja Matti menivät pihalle syötyään herkullista aamupuuroa, ja Matti selitti Osmille, "Aamupuuro on hyvin tärkeää, ehkä tärkein ruoka koko päivänä." Osmi ihmetteli kovasti ja kysyi, "Miten aamupala voi olla niin tärkeää?" Ja Matti vastasi siihen viisana, "Jos syö hyvän aamupalan, niin loppupäiväkin maistuu jo paljon paremmalta." He kävelivät ulos. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun Osmi Orava poistui puunkolosta. Osmia jännitti. Hän oli hyvin innoissaan ja halusi päästä kokeilemaan kaikkea, josta oli jäänyt paitsi. Matti kuitenkin kertoi, että pitää olla varuillaan ja tarkkana, sillä samassa metsässä eli suuri ja pelottava susi, joka oli nälkäinen ja etsi saalista. Se pelotti Osmia, mutta uteliaisuus oli liian suurta. Hän juoksenteli ja piti hauskaa, hyppäsi lehtikasoisin ja uijoessa. Hän tapasi Etanan ja kysyi, "Hei Etana, mikä sinun nimesi on?" Etana vastasi, "Nimeni on Elli. Mikäs sinun nimesi on, Orava?" Osmi vastasi, "Olen Osmi. Hauska tutustua, Elli. Asutko täällä joen lähellä?" Elli vastasi, "Kyllä. Tuon ison kiven alla asun mieheni kanssa." Osmi Orava olisi halunnut mennä vierailemaan Ellin kotia, mutta ilta oli jo tulossa ja oli aika palata kotiin. Osmi kertoi Ellille tämän ja he alkoivat molemmat mennä koteihinsa. Osmi näki jo puun, jossa koti oli. Ja Matti kulki edellä vahtiakseen mahdollisia vaaroja. Juuri ennen kuin he pääsivät kotirapulle, suuri tuuri puhalsi ja pieni Osmi lensi sen mukana. Kauhistuksissaan Osmi lensi tuulen mukana, eikä tehnyt yhtään minne oli joutunut, vain muutaman sekunnin aikana. Hän lensi kauhuissaan läpi metsän, kunnes viimeinkin pääsi maan pinnalle. Osmi katsoi ympärilleen. Oli pimeää, eikä hän tiennyt yhtään missä hän oli. Osmi paniikessa koitti huudella Mattia. "Matti! Matti!" Mutta vastausta ei kuulunut. Hän käveli suuntaan, josta luuli lentäneensä. Hän oli pyörinyt ilmassa niin paljon, ettei hänellä ollut hajuakaan siitä, missä koti oli. Osmin poskilla valui kyyneleet ja hän sanoi itselleen, "Miksi minun pitää olla niin pieni? Miksi en voi olla kuten muut oravat?" Osmi jatkoi kävelyä läpi pimeän metsän, kunnes takaa kuului painavia askelia. Hän seisoi hiljaa paikoillaan. Ja sanoi pelokkaana äänellä, kuka siellä? Matti, oletko se sinä?" Vastausta ei kuulunut, mutta askeleet loppuivat. Osmi ymmärsi, että joku on kuullut hänet. Hän meni oksanalle piiloon ja koitti täystellä taakseen. Yhtäkkiä askeleet tulivat lähemmäksi ja hän kauhustui ja sanoi, "Voi ei, suuri susi!" Hän lähti juoksemaan niin lujaa kuin pystyi. Osmi kuuli, kuinka suden askeleet tulivat lähemmäksi ja lähemmäksi. Osmi pelkäsi, että susi saa hänet kiinni ja toivoi, että tulisi suuri tuuli, joka lennättäisi Osmin kauas suden luota. Näin ei kuitenkaan tapahtunut. Osmi kääntyi katsomaan taakseen. Suuret, kiiltävät hampaat olivat aivan lähellä, kunnes huomasi, että susi pysähtyi. Ja säntäsi yhtäkkiä toiseen suuntaan pelästyneen. Samassa hetkessä hän törmäsi johonkin ja kaatui maahan. Hänen kuonoonsa sattui, hän hieroi kuonoaan ja silmiään, ja nostettuaan päätä hän huomasi edessään kauhistuttavan näön. Valtava karhu seisoi hänen edessään. Osmi tiesi, ettei ehtisi pakoon tätä valtavaa karhua. Hän sulki silmänsä ja kuuli, kuinka karhun hengitys tuli lähelle, ja hän tunsi karhun hengityksen päälaillaan. Ja sitten karhu sanoi lempeällä äänellä, "Hei, pikku orava." Osmi avasi silmänsä ja katsoi karhua. "Etkö aiokkaan syödä minua?"
Karhu kertoi, että oli syönyt marjoja mahan täydeltä ja että hän oli kävellyt piikkipuskan päältä ja että hänellä oli nyt piikki tassussa eikä saanut sitä pois isoilla kömpelöillä sormillaan. Osmi sanoi karhulle, minä olen pieni, minä pystyn ottamaan piikin pois jalkapohjastasi. Karhu sanoi, voi kiitos, piikki on vaivannut minua jo koko päivän. Osmi otti piikin pois ja karhu oli hyvin kiitollinen. Hän sanoi Osmille, voi kiitos, miten voin palauttaa palveluksen? Osmi kertoi karhulle, kuinka tuuli oli viskannut hänet pois kotoaan ja ettei tiennyt yhtään, missä oli. Tämän kuultuaan karhu kertoi Osmille, olen asunut tässä metsässä jo 20 vuotta. Tunnen metsän kuin omat taskuni. Kuvaile kotiasi, niin vien sinut turvallisesti perille ja takaan, ettei susi enää kiusaa sinua. Osmi kiipesi karhun selkään ja kuvaili kotinsa ympäristön. He lähtivät matkustamaan kohti Osmin kotia ja tutustuivat toisiinsa matkan aikana. Aamun koitossa ja auringon sarastaessa he tapasivat Osmin huolestuneet vanhemmat ja sisarukset etsimässä Osmia. Osmi kertoi heille, mitä oli tapahtunut ja kuinka hän juoksi isoa sutta karkuun. Ja sitten Osmin isä sanoi Osmille, katsos Osmi, valitat usein siitä, kuinka pieni olet. Mutta kokosi ansiosta, pelastit karhun illan ja karhu pelasti sinut suurelta sudelta. Orava perhe kiitti karhua ja kertoi, että hän on tervetullut vierailemaan koska tahansa. Sen jälkeen he menivät takaisin puunkoloon syömään aamupuuron. Sinä iltana Osmi meni nukkumaan hyvin mielin. Oli hän kuitenkin saanut uusia kavereita ja karannut sudenhampaista. Loppu.